Jou, tänään vuoros hylätty. Tällainen vanha varasto, ja mä voin sanoa, että tää on isoin mesta ikinä, missä me ollaan oltu. Isoin hylätty mesta koskaan. Mikä ei MP tästä mestasta? En mä tiedä, onneksi ei tultu yöllä tänne. Olisi aika kuumattavaa. Toivotaan, että me ei eksytä tonne, mutta käydään tsekkaamaan, minkälainen mesta toi on. Ja heitä like tälle videolle. Tää sä joudut ite nukkuu tänne. Ai sä joudut nukkuu? Joo. Monta likeä, että sä menet nukkuu tänne? Okei, 20 tonnia, mutta ei me pystytä siihen ihan sama. 20 tonnia. Hei, todistakaa tää Nova vääräksi, että me ei pystytä tuohon näin. Mutta okei, mennään ineen tonne mestaan ja tsekataan, mitä sieltä löytyy. Joo. Tänään voisi ihan hyvin tulla asua tälleen näin. Onks tää seuraava kämppä, mihin ei mennä? En mä tiedä, mä oon tyytyväinen tähän nykyiseen, mut saa nähdä. Kattokaa, kuin iso tää spotti on. Mikä ei MP? Tää on kyllä aika iso. Siis ihan sairaan iso mesta. Okei, eli ylivoimaisesti crazyin mesta, mitä me ollaan vielä löydetty. Huhhuh. Siis tää on ihan sairaan kokoinen. Niin kuin näkeeks jengi? Näkeeks? Ihan crazy. Tää on joku vanha varastotila. Ja niinku mitä haju, milloin tää on hylätty. Täällä on perus vessat kans. Okei, mikä kyllä tää tästä? Se on sale hissi tää joku. Avas, ei se sale lähe. Joo, ei lähe, okei. Okay. Onks tää? Tää on hissi. Oliks se auki? Vedä. Ei, kiinni. Joo. Mennään ylös. Mitä? Tää on kyllä hajotettu siis niinku melkein kaikki, mitä tää voi hajottaa. There's a little office in here. Yeah. Täällä haisee todella pahalle. This is massive, bro. Tää on niinku rehellisesti ihan sairaan iso. Rehellisesti. Tiedätkö, se olisi siistiä, jos pystyis pistää videoon semmosen hajujutu. Jep. Silleen, että painat tästä, jos haluat haistaa, miltä tää haisee. Musta tuntuu, että jengi pränkkää suoraan siihen. Älä. Täällä on siis ihan sikan vettä lattialla. Jengi on käynyt suihkus täällä vissiin. Ja hyvä, että täällä on katkaistu vedet, koska musta tuntuu, että damn, tiedätkö? Damn! Siis täällä on niin paljon vettä, ettei mitään rajaa. Nyt on pakko tiedätkö, kävellä näitten juttujen päälle, mitä täällä on. Mitä siellä? Bro, if I slip, I am done. Yeah, I'm going home. En auki mitkään. Kato tää Nova. Tää ei oo auki, mä niin tiiä. Ei vittu. Noin. Tää näin. Ja tää oli vähän sketchin tuolta. Missä tulti näin kannattaa? Näit sä? Valot pikkas päällä. Näästi. Osama. Näin bro. Kattoo tää. Jop. En oo, mikä fiilis ajaa kattoja päällä? Ei mitään, mulla on ihan kuningasolo. Ajaa kingpin. Ihan kingpin. Kingpin. Like crazy. Joo, löydettiin mitä tänne pääsee katoille.
tippu. Toi täällä on se ripaa. Nava, kuvaile tätä hajua. No, kahden siis... sanoa, kahden sanan. Kahden sanoa. Paskaa. Tämä on mielenkiintoisen näköinen mesta. Täällä on vessat. Musta niinku tuntuu, että joku on käynyt täällä vessassa. Täällä haisee niin pahalta. Täällä haisee niin pahalta. What? Näytä. Hissi. Onks jengi mennä? Someone pissed on this floor. Yeah. You can smell. Taas uusi käytävä. Me ollaan löydetty täältä nyt aivan sairaasti käytäviä. Mennään lisää inää tänne. Tsekkaa mitä täältä löytyy. Wow. Täälläkin vettä. Jokainen kerros ihan veden vallas. Tää on crazy. Äijällä taas hyvät Explorers-kengät. Vittu oikeesti. Mä oon sanonut Jamesille, mutta kyllä väärät kengät tänään messiin. Tää. Mä vineen vaan. Mikä toi vielä? Ei mitään, hyvä, mennä tsekkaa. Narha valaa sinne. Siis täällä on yksinäinen ovi. Oh. Ei oo auki, kyllä. Liukasta. Okei, okay, Nova. No? Mitä sulle pitäis maksaa, et saisit täällä yhden yö? Yhden yö? Kokonaan se yö. 5 euros. 5 hunttia. 5 hunttia? Joo. Tässä on 5 hunttia. Mun PayPal on tossa tota videokuvauksessa. Ah, okei. Okay. No, 10,000 likes on this video. Us 3 sleep here one night. Tää on ihan crazy, niinku jengi näkee, täällä on kaikkea. Pöytiä, tuoleja. Ihan kaikkea. Se jatkuu vielä tonne noin, come on, let's go. Mennään katsomaan mitä siellä löytyy. En oo ikinä ollut tällaisessa mestassa. Tää on isoin mesta, missä mä oon ikinä ollut. Mitä sä löysit, Nova? Hylsyi? Joo. Fresh? Joo, meininki. Ai, ammutaan täällä tänään. Vitu jees. Toivottavasti meitä ei ammuta täällä tänään. Mulla ei oikeesti mitään sanottavaa. Kommentoi tähän näin, onks tää sun mielestä hulluin hylätty spotti, mitä sä oot ikinä nähnyt. Et me kuvataan. Huh, crazy. Täällä on valot kaikki, sähköt käynnissä, tai käytössä käynnissä. Crazy. Kahvitila tässä näin jengi. Mikä tää on? That's actually after the movie Saw. Takes your head off in a really clean manner. And that's what I saw that. God damn. Treenataan. I said, what? What are you doing? Gain season, bro. Treenataan. Just näin. Okay, looking good. Nova, sunkin pitäis treenaa. Hey, yeah, vittu. It's your turn, boy. You gotta hit the gym. I gotta hit the fucking McDonald's. Nyt me ollaan niinku maan alla. Mikä toi spotti on? Okei, me saatiin tällainen ovi tästä auki, katsotaan mitä sieltä löytyy. No joo. Tässä on ainakin niinku, että täällä olisi pukuhuoneet vissiin. Mitä vittu? Siis täällä on suihkutilat. Valot päällä. WC kaikki. Ja hei, tupakointi kielletty sitten. Niin. Wow, wow, wow. James, come here. Bro, nyt täällä ei järjestä. Tää on... Mitä täällä tapahtuu? Tää on kunnon tällainen niinku salakäytävä. Yeah. Mitä? Joo, tää vaan jatkuu tänne. Hissi täälläkin. Okei. Okay. Tää oli. Ah, it's an elevator shaft. No. Old school elevator shaft, right? Looks like it. Yeah, it is. It's like the construction. Oh my god. Täällä on siis tää hissikuilu. Me löydettiin hissikuilu. Mitä tää voi olla siis auki?
Tää tietysti, miten tää saa olla auki? How this can be open, bro? I don't know. Like, oh my god. Let's close that shit. Yeah, man. There you go. It looks like some. Wait. I bet. Check. It kind of smells like some. Let's go. Yeah, it's on. Wait. So, yeah, but there's some in here. Oh shit, bro. It's sauna. Hylätty sauna. Hylätty sauna found. Oh, oota, pieni hetki, kato. Hylätty sauna löydetty. En olisi kelannut, että löydetään täältä joku niinku sauna, mut okei, okay, cool. Hei, mikä täällä? Bunkkeri. Anna valoa vähän lisää. Äijä. Mulla tulee siis meidän hylätty koulumesta mieleen, että tää on kyllä niin creepy kanssa, ettei mitään raja. Äijä. Tässä on sänkyi. Näkeeks jengi? Mitä ihmettä? Mitä tää tapahtuu, bro? Onks jengi niinku vaikea? Tässä on kolme sänkyä, eli minä, sinä ja James tullaan tänne yöksi. Kolma. See? One night here. Yeah. So what up? He's trying to go down the tunnel. Kuka menee sinne? Siellä on jotain. Bro, Mimko. Musta tuntuu, että noi on niinku sellaisia tunneleit. Jos joku tietää paremmin, niin tulkaa infoa. Mut musta tuntuu, että ne on sellaisia tunneleit, mistä pääsee niinku karkuun tai siis silleen pois. Et jos tulisi joku sellainen tilanne. Tässä on kyttänauhaa. Eli me kierrättiin tää spotti, niinku toi takaosa periaatteessa. Sieltä olisi päässyt pitemmälle vielä, eikö se olisi? Kai joo. Mut me nyt mennään tästä näin. Huhhuh! Siis ihan crazy. Täällä on vielä ihan sikan niinku löydettävää, etittävää, tutkittavaa. Mä oon aika hypeis. Tää mesta on nimittäin tosi nätti. Tosi siisti. Joo, siis tää on ihan hullun kokoinen. What? Yeah. Siis ihan crazy. Onks siellä jotain? Yeah. Is there? Okay. James löysi jotain. Okay. Can you tell what it is? Wow. Damn, mitä? Aha. Mitä? Yo. Damn.